Tänään tehdään nykityyli pizzaa. Me tullaan tekemään ihan kotiuunissa, ainoastaan pizzakivi meidän apuna. Ja lopputulos tulee olemaan suhteellisen erinomaista. Samaan aikaan me testataan kaksi eri juustoa. Eli meillä on tessissään peruskaupan mukkeen mozzarella. Ja sitten meillä löytyy tämmönen vähän vaikeamman työn takana ollut mozzarella juusto. Ja lähdetään katsomaan, mitkä näiden erot on. Aloitetaan tosiaan taikina hommilla, ja ennen kuin mennään sen pidemmälle, me sanon vielä sen, että tästä reseptistä voi kiittää Charlie Anderson nimistä tubettajaa, joka on tehnyt ihan loistavan dokumentin tästä nykkityylisestä pizzasta. Hänen kanavalta löytyy varmaan luokkaa 7 jaksoinen dokumentti, missä mennään hyvin syvälle siinä, että mikä tässä tyylissä on tärkeää. Ja linkki tosiaan reseptiin löytyy tästä alta, ja sitten kans suoraan hänen kanavalle, missä voi käydä etsiä tämän dokumentin. Se, mikä tästä taikinasta tosiaan eroaa perinteestä, on se, että tässä käytetään myös ihan perus pizzajauhoja, että 10% täysivä vehnäjauhoja, jota tosiaan siivilöidään, mutta nyt laitetaan tähän näitä tuomaan makua ja rakennetta kanssa. Ja tämä on tosiaan 65% hydraation taikina, eli jauhojen painosta, 65% on vettä. Ja eka steppi tässä on tosiaan hyvin helppo. Lisätään vaan yhteen jauhot ja haalea vesi, ja sitä annetaan olla tämän seoksen rauhassa parikymmentä minuuttia. Ja tämä on nyt tosiaan niin kutsuttu autolyysivaihe. Tarkat määrät näkyy tosiaan tuossa screenillä, ja tästä taikinasta tulee tosiaan 2 kappaletta, noin 30-senttisiä pizzoja. Kun ollaan valmiita autolyysin kanssa, niin sitten lisätään vaan mukaan hiiva, suola ja sokeri. Ja sitten vaan vaivataan nämä kaikki huolellisesti taikinan sekaan. Tässä menee jonkun aikaa, kuten tekee tässä vaiheessa. Mutta kyllä sinne saa ihan näppärästi messi. Ja se, minkä vielä sanon tästä hiivan määrästä, on se, että mitä mä itse huomasin, että tässä reseptissä käytetään ehkä vähän enemmän hiivaa kuin mitä yleensä suomalaiset kuivahiivaa käyttäisin. Oikeimmin määrä saattaisi olla luokkaa vähän reilu puolet tästä nyt käytystä, etenkin koska tämä on tarjottu siihen, että tässä tehdään oikeasti tosi pitkä kylmäkohotus. Ja nyt kun ollaan saatu kaikki nämä hiiva, suola ja sokeri vaivattua, niin annetaan tämän vielä levätä tässä näin parikymmentä minuuttia, ennen kuin ruvetaan kunnolla työstää taikina. Sitten päästäänkin vaivaamaan. Eli tässä vaiheessa muodostaa kunnon sitko taikinaa. Ja tästä tulee kunnon vahva taikina, hyvin pehmeä, mutta myöskin vahva taikina. Ja tätä kannattaa vaivata ihan kunnolla, semmoinen 7 minuuttia oikeasti menee. Ja se, mitä mä itse huomasin tätä tehdessä, oli se, että kun sitä on kerran levätä jo hetken, niin heti eka kun tätä rupeaa työstämään, niin tästä tulee jo yllättävän semmoinen silkkinen ja pehmeä päältä. Mutta sitten kun sitä hetken jatkaa, se taas menettää vähän muotoa ja menee enemmän semmoisen rakeiseksi pinta. Mutta sitten lopuksi, sanotaan 5 minuutin jälkeen, niin huomaa, että se rupeaa taas uudelleen pehmentymään. Ja sitten siitä pinnasta tulee tosi silkkinen. Ja tässä näette kans vähän tarkemmin, että mitä siitä pinnasta haetaan. Eli sen täytyy olla tommonen tosi pehmeä ja silkkinen pinta. Sitten voidaankin peitellä taikina ja viedään tää tosiaan peitettynä nyt vaan huoneen lämpöä kohomaan. Semmoinen 1-3 tuntia. Sillä ajalla ei ole niin paljon väliä kuin sillä, että se taikina vaan tuplaantuu. Eli kannattaa aina tarkkailla sitä, että miltä se näyttää, että onko se kerran tuplaantuu jo vai ei. Huoneen lämmöllä on se suurin merkitys tässä näin. Ja nyt kun meidän taikina on kohonnut tarpeeksi, sitten me halutaan seuraavaksi jakaa tää vaan 2 palloksi. Tästä tulee tosiaan 250 grammasia palloja. Ja nämä on aavistuksen suurempia kuin mitä yleensä napolaistyylissä käyttäisi. Mutta tää toimii tosi hyvin tää gramman määrä tässä tyylissä. Ja pidin näitä tosiaan kylmäkohossa yön yli jääkaapissa. Tuossa alkuperäisessä reseptissä oli targettina se, että ne olisi pari päivää jääkaapissa. Mutta se, minkä mä itse huomasin, että niinku pelkästään tuolla hiivan määrällä näiden pitää mennä 2 päivää jääkaapissa, olisi oikeasti tosi pitkä aika. Ja jos mietitään, että mistä nämä laatikot, mitkä tässä videolla näkyy, on saatu, nämä on tosiaan reseptikanavan Mikon reseptishopista aikoinaan hommattu. Ja pakko sanoa, että nämä on kyllä kotioloihin ihan parhaat laatikot pizzataikinoiden nostukseen, eli shoutoutit reseptikanavan Mikolle. Sitten jatketaan hyvin nukutun yön jälkeen tomaattikastikkeen teolla. Ja tämä on tosiaan kastikkeena huomattavasti makeempi kuin vaikka sanotaan napolainen pizzakastike, eli tähän tulee paljon enemmän sokeria. Ja sitten samalla toinen semmonen iso no-no napolaisen on yleensä se, että sauvasekotin ei todellakaan saa käyttää, vaan puristellaan käsin silleeksi se tomaatti. Mutta tässä tosiaan käytetään ihan vaan sauvasekotinta ja tomaattimurskaa.
mikä on silleen iso ero napolilaiseen tomaattikasikkeeseen. Eli yksinkertaisesti mitä tähän tarvitaan on tomaattimurskaa. Mä käytin nyt muttia ja totesin, että se oli oikeasti paljon parempaa kuin halpis tomaattimurska, mitä myöskin testailin. Ja sitten näiden lisäksi tarvitaan myös suolaa ja sokeria ja oreganoa. Ja tää sokeria tulee tosiaan aika hullu määrä, tän pitää olla vähän makea. Tää sokeria tulee tosiaan 6 grammaa, jos käytät tämmösen 400 gramman purkin tätä tomaattikastiketta. Ja kun kaikki on saatu kulhoon, niin sit vaan sauvasekottimella sileeksi. Sitten voidaan puhua hetki juustoista. Eli nykkityylissä on hyvin tärkeää se, että mitä juustoa käyttää. Suomesta on aika vaikea löytää tämmöistä niin kutsuttua kuivaa mozzarellaa, eli englanniksi low moisture mozzarellaa. Ja se mitä niin noissa monessa videossa käytti oli tämmöinen kuin grande, merkkinen juusto. Sitä nyt ei luonnollisesti Suomesta löydy, mutta aika pitkään tuli etittyä, että mitä tässä voisi oikein käyttää. Ja me haluttiin myös täällä videolla demota sitä, että kuinka iso vaikutus juustolla oikeasti on. Eli meillä on sen takia tänään käytössä 2 eri juustoa. Tämä ensimmäinen on tämmöinen ihan perus kaupasta löytyvä mozzarella, eli Arlan muhkea mozzarella. Tämä on valmiiksi raasettu ja tästä löytyy paakkuuntumisen estoaineita. Ja ne vaikuttaa yllättävän paljon tuohon lopputulokseen, minkä takia tämä toinen juusto on se, missä mä oon itse eniten innoissani. Eli tämmöinen kuin Arlan Pro mozzarella, mikä löytyy tosiaan Aimo Tukusta. Tässä näkyy myös nopeasti video, kun käytetään tätä etsimässä. Ja tämä ei puolesta sitä ollenkaan paakkuuntumisen estoaineita, mikä on semmin harvinaista. Ja jos katsoo ihan peruspalikoimaa kaupoissa, niin siellä on aina mukana joko jotain perunatärkkelystä tai jotain vastaavaa, mikä aiheuttaa sitten sen, että sit pizzan pinnasta tulee tosi erilainen. Ja käydään tuota pintaa vielä tuossa videon lopussa tarkemmin läpi. Siitä tulee aika selkeä semmoinen ero näiden kahden juuston takia. Jees, se riittää juustoista paasaamisen osalta. Ja voidaan siirtyä pizzan paistohommiin. Eli ennen kuin te aloitatte paistamista, niin laittakaa teidän uuni sekä pizzakivi tai mieluiten pizzateräs lämpenemään uuniin ainakin 1,5 tunniksi. Ja koko uuni vaan niin lämpimällä kuin menee. Targetti olisi 300 astetta tai 280 astetta. Oma uuni ei sinne mene. Laittakaa vaan niin lämpimällä kuin menee. Ja sitten samalla kannattaa ottaa myös teidän pizzapallot takaisin huoneen lämpöön tuolta jääkaapista. Ja se mitä tulee pizzojen päälle on hyvin simppeliä. Ei tule muuta kuin juustoa, tomaattikastiketta ja oreganoa. Tarkat määrät näkyy tosiaan tässä videolla. Eli 6 grammaa pecorinoa, 100 grammaa mozzarellaa, 100 grammaa tomaattikastiketta ja sitten myös vähän oreganoa. Ja nämä on aika isoja määriä sillä, että jos olette yleensä napolilaista pizzaa tehnyt, tuntuu hullulta laittaa 100 grammaa tomaattikastiketta tai noin paljon juustoa. Mutta se jotenkin toimii tässä silti tosi hyvin. Eli se tuntuu crazyltä määrältä, mutta silti lopputulos on tosi jees. Sitten voidaan rupea pyörittelemään meidän pizzoja. Ja tämmöisen nykkityyliläisen pizzan pyörittäminen on hyvin samanlaista kuin sanotaan vaikka napolilaisen taikinan työstäminen. Mutta ehkä erona vaan se, että noita reunoja tarvitsee varoa niin paljon. Eli niitäkin voi painella ihan vapaasti. Meidän ei tarvitse jättää sinne kaasua muodostumaan. Ja sitten voidaan seuraavaksi lätkiä täytteet sisään, eli aloitetaan tomaattikastikkeella. Tätä menee tosiaan 100 grammaa, mikä tuntuu semmin hullulta määrältä, mutta se toimii tässä tosi hyvin. Ja sitten perään oreganoa ja pecorino juustoa. Ja lopuksi vielä juustot tosiaan päälle. 100 grammaa mozzarellaa. Tulee semmin täyteen, mutta toimii erittäin hyvin. Ja sitten ollaan saatu pizza lapiolle. Vielä viimeinen venytys tässä ennen kuin laitetaan tää uuniin. Ja sen jälkeen voidaan puhua vähän paistosta. Eli se mitä mä itse tein uunin kanssa oli se, että mä pidin ennen kuin tää meni uuniin tää pizza, niin grillivastuksessa vielä tuolla ylhäällä täysillä ja sit kans kiertoilma päällä. Ja sit kun mä laitoin sen pizzan sisään, niin sen jälkeen mä nappasin grillivastukset pois. Ja tää tuntui toimivan tosi hyvin. Ja tarkka paistoaika itellä oli 4,5 minuuttia, mutta tätä kannattaa vähän tarkkailla sen mukaan, että minkälainen teidän oma uuni on. Ja täältä näyttää meidän ensimmäinen pizza. Vähän tuli ruman muotoinen, mutta muuten erittäin kaunis yksilö, koska tuo juusto on sulanut just oikealla tavalla. Ja tuohon on tullut tommosia makeita kraatereita pintaan. Ja nyt nähdään se kooste, mistä mä aikaisemmin puhuin, että kuinka paljon tää käyttävä juusto tähän vaikuttaa. Eli tässä on ekana tää Arlan perus mozzarella, mitä jokaisesta kaupasta saa, missä on sitä paakkuuntumisen estoainetta. Ja niin kuin nähdään, tästä syntyy oikeasti tosi paljon vaaleampi pizza.
Ja mun oma analyysi tästä tilanteesta on se, että tässä on vaan niin kuin oikeasti muodostunut pinta tähän pizzan päälle. Juusto ei päästä alta sitä tomaattikastikkeen väriä ollenkaan läpi. Kun sitten taas tämä toinen versio tässä näyttää hyvin selkeästi siltä, että juusto ja tomaattikastike on paljon enemmän sekoittunut keskenään. Ja siinä ei ole semmoista niin kuin pintaa päällä. Ja niin kuin nähdään, niin tässä on myös tämmöisiä kraatereita, mikä on just se, mitä me halutaan. Ja niin kuin nykkityyliin kuuluu, nämä pizzat syödään yleensä sliceina. Eli leikataan vielä molemmista lätyistä sliceit ja isketään ne uuniin about reiluksi minuutiksi. Ja sitten sen jälkeen ollaan valmiit maistelemaan. Ja sitten seuraa pro tip. Eli jos sä oot järkkäämässä juhlia, niin tää on ihan crazy hyvä pizza siihen. Eli sä voit oikeasti paistaa näitä vaikka 10 kappaletta etupeltoa. Ja sitten sitä mukaan, kun jengillä on nälkä, niin paistelet siitä vaan flashäämällä uunin kautta näitä sliceja. Ja tällä tota noin, voit oikeasti ruokkia aika isonkin määrän jengiä ilman. Sun täytyy itse hikoilla vaikka siellä oonin takana ja jengi tota noin, niin kärsimättömänä kyselee, että milloin pizza on valmista. Suosittelen testaamaan. Mä itse tein yhdet tämmöiset pizzapartit tuossa noin yksi päivä ja se toimi tosi hyvin. Lähdetään testaamaan, miltä nämä oikein maistuu. Mä oon ehkä jäähtynyt semmoinen 5 minuuttia, mikä on semmoinen, mä ehkä suosittelisikin. Jos mietitään nykkityyden, että syödään näin. Se ei saa floppaa, eli zero flop. Näyttää lupaavalta, vaikka teikin vähän isompia sliceja näistä. Maistetaan. Tätä on vaikea voittaa. Tää on hyvin täydellistä. Testaa vielä toinen. Tääkin on hyvää. Tomaattikastikin molemmissa on täysin sama juusto aina, mikä on eri. Mut se, minkä mä huomaan, että mä jauhan vieläkin takahampailla tän juustoa, mikä menee niin huomattavasti sitkeämmäksi. Tää on taas helpompi syödä ja kaikin puolin parempi pizza. Ja voin lämpimästi suositella testaamaan tätä kuitenkin kotona, vaikka että kyseistä juustoa löytäisikö, mitä sitä olisi käytettiin, koska tää on helposti parempi pizza, mitä voi kotiin uunissa tehdä. Metsitään sikoilla ihan täysin. Tykkä raata. Yleensä on aivan hiljaa. Eiks niin? Ihan sikoilla parempi. Ihan törkeä. Jep. Siis huippuluokan nykkistä on lähtöä. Pystyy tekemään kotiuunissa. Tarvitaan pizza kiven tai pizza teräksää tosiaan.